No niin, morjesta taas. Tässä jaksossa saahankin vähän jo Kuorma ja Ossin maaliin päälle, niin kuin taustalla näkyy. Kyllä kiiltää. Käyn vähän ensin vähän kahtomassa, mitä valmisteluja niihin vielä tarvittiin ennen maallosta. Tuon pöydällä nämä runkokiinnikkeet. Pitää hion nämä kaikki heftitepit pois ja saamat viimeistellä ja tuohon tehdä palaa. Ja nämä kanssa vejään ihan kaikki umpeen, niin kun tämä on vähän niin kuin sisälokasuojana, niin kuin sen vettä lenttä, niin ei vähän heti ruostuttua väliin. Vejään molemmin puolin umpeen noin. Tuossa on hitsannut nyt osa tulla mikille ja sitten osa on isältä tuo puikkokone lainassa. Niin ostin Esapin näitä OK48 puikkoja, 3.2. Niin on mikillä niin kuin vetänyt nämä. Nämä monimuotoisemmat paikat tuonne, mutta sitten tässä on aika hyvä treenata tuota puikkohitsasta, niin mä oon noin vetänyt tuolla nyt. Ei se vielä ihan luonnistu täysin, mutta katsotaan, jos se paranisi vielä. Tämän puolen onkin jo hitsattu. Vähän tuosta repeilysauma, mutta se tässä kohdassa pysyy ainakin. Nuo piti kanssa laittaa umpeen nuo reijät, että eipä se paska ja vesi tuosta menemään, kun se on vähän niin kuin kotelorakenne. Tuolla on vielä niin kuin tämän pohjassa on siellä vielä vesireikä. Osat on valmiina tosiaan. Tuohon vielä tein 5-millisestä latasta tukirauvat molemmin puolin. Puolin, kun siinä oli tässä se jatkos vaan pysty tavallaan puskusaamalla hitsattu, niin nämä nyt on vähän lisää vahvikkeena siinä, että tulee kuitenkin aika monen veto tähän, että se pysyy. Pyssy on vähän enemmän saumaa, mikä ottaa kiinni. Ja kyllä se aika paljon varmasti sivujäykkyyttäkin tuopi tähän sauman kohdalle nyt tuo. Muuten tämä alkaa olla valmis pitävän putsata aika hyvin vielä. No niin, nyt on kuorma ja osat hitsattu. Pitää vielä puhista ne tuossa kunnolla ennen maallasta, mutta tässä vaiheessa ajattelin tehdä tuon maallaskopin nyt tähän halliin. Eli tarkoitus olisi tehdä nyt tuossa nosto-ovien kiskoihin roikoksiin semmoinen niin kuin rimasta kehikko. Tuon noiden raatojen levyinen ja syvyyttä sen verran, että sillä mahtuu tekemään. Sitten meillä on 5x4 muovi siihen ylös varattu ja sitten on 2,7 metriä korkeata suojamuovia sitten liimapinnalla 20 metriä, eli sillä saapi sen kehän tavallaan tehtyyn tuohon kehikkoon roikkumaan. Ja lattialle tulla sitten joku vähän paksumpi pressu, minkä päällä kärsii kävellä, että ei lattia maallavu. Ja sitten laitan tuon pakokaasupuhaltimen vielä siihen johonkin nurkkaan imemään, että sinne tulee alipaine, että se pahimmat höyryt imee tuonne pihalle. Joo, siinähän se nyt lepattaa. Meinaisikö äkkidentti tuossa, kun petti tuo yhden nurkan tuki tuossa nostovaiheessa, mutta siitäkin se levitti. Tuo imuri tuolla, en ole vielä tehnyt reikkeä. Joo, pitää tuo tuonne melkein teipata ensin ja sitten vetää sitä reikä tuohon, niin se ei ehkä niin pahasti reppe sitten. Tuolla kun imun laittaa, niin varmasti alipaineiseksi tulee ainakin tämä tila, että vähän katso, mihin tänne laittaa korvas ilma sitten. Ei ressut levi tässä. Pitää vähän testata sitä sitten. Täällä on ihan hyvin kyllä tilaa. Täällä on semmonen 3x3.5 ehkä mahtuu maallamma. Pitää vaan tähän katsoa vähän puuta käydä sisälle ja tehdä jonkunlaiset pukit tuohon, mihin sopii kamat roikkumaan. No niin, alkaa olla valmiina maallaksi sinne omat maalit ja ruisku sinne ja paineilma tuotu. On 3 tuommoista korvasimapönttöjä noissa nurkissa, niin se nyt ei ihan niin pahasti alipainelle väjää. Ja toinen laito sitten pystyy vielä molemmin puolin tuommoiset, että se ei tule niin isolle pussille tuohon, kun pienenee 0,5 metriä tämä koppi muuten. Maalla nyt ensin nämä isommat osat, eli nuo aiset ja nämä runkokiinnikkeet. Tää nämä maalata ensin.
vähän mahtuu pyörimään ja sitten työntää tuohon mahdollisimman reunaan. Ja sitten maalata tämän sen jälkeen tuossa. Joutuu vähän liikuttelemaan näitä, että mahtuu pyörimään, mutta eipä se mitään, kun nämä nyt on renkkalla kaikki. Joo, pitää ruveta maallia sotkemaan ja suojavarusteet laittaa päälle. Tein teille ikkuna, niin jäätte vähän, että miten ei maalata. Ei ole nimittäin lempipuuhaa maalla. Nyt on ensimmäiset osat maalaskopista ulkona. Ihan ok tuli pienten sattumusten jälkeen. Se ensimmäinen maalikerros, mikä tuossa videolla näkyy, niin maalasin sen eka läpi ja sitten kävin vielä lampulla läpi. Kävin vielä sitten taskulampun kanssa sitä katsomassa ja sehän ei ollut peittänyt kaikista kohdista näitä osia ja harmittelin sitten illalla vielä niin paljon siinä, kun ei oikein onnistunut täydellisesti, että käympä vielä uuden pinnan vetämässä. Sittenhän se vasta perselle menikin. En ollut puhistanut sitä ruiskua tarpeeksi hyvin silloin aikaisemmalla kerralla, niin sitä tuli aivan niin kuin semmoista todella isoa pisaraa nyt sitä ruiskusta. Siihen tuli semmoinen niin kuin repeillä pinta, mikä tässä niin kuin näkyy, mutta se näkyy silloin vielä paljon pahempana. Ja minulla oli ensin niin kuin idea, että me paikkamaallaan vaan ne kohdat, mistä niin kuin näytti, että ei ollut ihan tarpeeksi maalli. Että ne vaan tuossa paikka, mutta sitten kun se ruisku rupesi tekemään sellaista repeilöä, niin siinä vastassa oli jo myöhäistä. Myöhäistä, niin se tuli niin erinäköinen pinta. Niin nielin tappion ja vetäisin sitten niin kuin kaikki läpi sillä samalla ruiskun asetuksella, että siihen tuli semmoinen niin kuin pisarapinta siihen pintaan. Ja sitten rupesin googlettelemaan, että miten sitä ruiskulla oikeasti maalattaa, että joku on nyt vialla. Ja ei siinä loppukessa ollut muuta. No, säädöt oli tietysti, en osannut niitä alun perin säättää kunnolla, että ne mentiin vähän niin kuin mutulla. Ja siinä on aina semmoinen pieni paniikki jotenkin siinä, kun on maali sekoitettu ruisku, että se kohta kuivasi, että pakko on kiireellä maalata. Kiireellä maalattava, että se ei sinne kuiva, niin se ei ollut oikein hyvä sitten ja ihan huolella jo ärsytti siinä vaiheessa, että tämä on tämä maalaminen aina tämmöistä. Mutta sitten kattelin vähän videota, että miten se säädettä ja mitkä voisivat olla ongelmakohdat yleensäkin. Ja sitten siinä tuli äkkiä selville, että en ollut tarpeeksi purkanut sitä ruiskua, kun sitä puhistin, niin sitä oli jäänyt sitä edellistä maalia sinne ruiskun sisälle. Ja siitä johtui se epätasainen pinta enimmäkseen. Ostin vielä Piltemasta sitten tuon 20 ruiskun itsellekin. Tuo toinen oli isältä lainassa. Ja sitten sillä Piltemän ruiskulla maalasin tämän niin kuin kolmannen kerran vielä. Ja sitten siinä sai jo sitten asetukset sen verran hyvin, että niin kuin sai oikeasti niin kuin märäksi tämän pinnan. Sain sen sille ekallakin kerralla, mutta niin kuin, nyt niin kuin vielä lisäksi. Lisäksi sen toisen kerran jälkeen. Niin nyt tässä ainakin on niin kuin maali joka paikassa, että se on tärkeintä. Tässä vähän huomaa vähän mattapinta, että ei ole tuohon ihan märäksi saatu. Ja muutenkin tämä on tämmöinen epätasainen pinta nyt, kun siinä oli niitä epäonnistusia. Oli se epäonnistuminen kerta välissä, mutta näillä nyt mennään. Maalausteltta toimi hyvin. Ei levinnyt hallin maalit. Ja aika paljon siinä tästä huomaa, mitä sillä niin kuin leijällä, että nyt kun on tähän sisäpintaan tarttunut tämä musta maalle. Että se olisi tuo kaikki ollut hallissa muuten. Seuraavaksi pitäisi melkein valmistella nämä osat maalasta varten putsata ja käydä läpi vielä, että tarviiko hiiomista. Mutta sitä ennen ajattelin, että nämä vielä fiksan, ne on oikeastaan viimeiset helat, mitkä nyt tarvii vaihtaa. Siinähän on ollut tämmöinen tappi tässä,
tuolla päässä. Ja tämä pitäisi pyöriä niin kuin tuossa teräsholkin sisällä. Ja tämä oli niin kuin ruostunut aivan jummiin. Isällona kävin prässillä ottamassa pois, niin pillellä punahehkun tuo ja reilu 20 tonnia prässillä voima, niin sitten pamahti irti. Ja samalla otin sitten täältä puolelta tämän teräsholkin niin kuin kokonaan pois, kun se oli tuota väliä se holkki sisälty. Nyt tämä niin kuin menee tänne, sitä vähän hioin tuossa, niin ajattelin nyt tämän käyttää edelleen niin kuin tuossa. Tämä on vaan pikkusen kulunut noista päistä, koska se on päässyt täältä niin kuin joustamaan, koska se on pyörinyt näiden sisällä, kun tämä nyt ei ole pyörinyt oikein paikasta. Niin nämä on aivan löysät. Niin otan tästä sorvilla nyt sille niin kuin sen verran pois, että saa pyöreäksi nämä päät. No niin, nyt on sorvi lauleteltu. Elikkä nämä on niin kuin erilliset sisäholkit ihan sen takia, koska tässä oli niin kuin liian iso reikä jo valmiiksi tässä, mitä minulla oli valmiina tätä ainesputkin. Ja sattuna olemaan niin sopivan kokoisia. Ja tuosta on sorvattu pari milliä pois. Sen verran, että sain niin kuin ehjän. Tuolla on vielä pikkusen paistaa monttu, mutta melkein sain. Se on aika sopiva sovitus kyllä tuli nyt. Aina ei onnistu tuo sorvilla tuo sovitus, kun haluaa. Tässä oli ihan hyvä. Nämäkin väliholoket, mitä tuossa, niin piti vasaralla hakata tuonne tämä. Niin. Tuostahan se ei pyöri, eikä nämä ei pyöri noita vasten, vaan se pyörii niin kuin tässä. Nuo saapi olla aika tarkat. Mutta tämmönen paketti. Joo, nyt pitäisi hitsata nämä tänne. Me laitoin nyt tuohon laakerit takaisin näihin niin kuin molempiin näihin pisteissä, että nyt pitäisi vaan katsoa, kun tämä nivellaakerit antaa aika paljon periksi. Että ensin meitä, että olisi tehnyt sorvilla semmoisen ihan niin kuin käypäisen, mutta ne on niin vääntynyt jo nämä rauvat, niin se ei välttämättä olisi ollut ihan hyvää. Niin nyt on niin kuin nivellaakerit, tapit. Ja sitten tämän sorvasin tämmöiseksi niin kuin näiden ohjuriksi. Että se tuo keskiosa menee tuonne ja sitten nämä pienet niin tuonne pultireikkeen. Niin sattuu niin kuin ne kohdalleen tuossa sitten. Ja nämä on niin kuin sitten samassa linjassa. No, siinähän paketti. Eipä sitä tuon tarkemmin pysty oikeastaan nyt linjaamaan, että tuon kahoin, että se olisi niinku suorassa kulmassa tuohon ja nämä mahdollisimman samassa linjassa ja etäisyys sama. Ja on tosissaan nämä on ihan reilusti mutkalla nämä, niin saattaa vähän olla. Ja tästäkin kun katsoin, niin ei ole ollut tuo muoto alun perin ihan sama kuin puoli senttiä korkeampi tuo takimma. Eiköhän se siihen. No sinähän ne on nyt hitsattu ympäri se molemmin puolin. Tulee sitten pulttikiristys tuona. Siinäpä ne nekki olisi nyt valmiina maalaukseen. Ne olikin viimeiset, mitä nyt tarvitsisi tehdä. Kahtokkahan mitä posteljoni toi tänne. Näitä on muuten jonkun aikaa ehitty. Uudet takarenkat. Nyt on kuule aivan preniket. Näitä on etitty. Vanteet ostin jo tuossa aikaisemmin.
Ja nyt löytyy niille kumit. Pikkusen eri kuvio mitä noissa eturenkassa, mutta lähinnä vaan tässä on niin tämä lisää uraa. Muutenhan tämä on niin traktorikuvio. Painoluokka sama, 10 PR. Mitäs riittää tuohon? Kuormat kyllä, mitä myö tuolla teen. Näitä on nimittäin ehtinyt sen ainakin 2 vuoden ajan, niin on kahdellut netistä ja kysellyt paikallisiltakin. 10-75 ja vanne 15.3, eli sama kuin traktorin peräkärri. Renkkätä kyllä löytyy, mutta sitten kun mennään tähän traktorikuvioon, niin valikoima pienenee tosi paljon. Jonkun verran löytyy niin kuin Virosta eikä ne ollut sinällään mitään hirmu kalliita, mutta kun se rahti oli reilu 200 €, niin en halunnut ostaa, kun se renkkat maksoi, se oli jotain 30-50 välin kappale. Se on melkein saman verran rahtia. Niin sitten lopulta sattui, en tiedä onko niillä ollut miten pitkään valikoimissa tuolla nettikaupalla, semmoinen kuin ostoskatu.com. En ole ikinä ennen kuullutkaan ja ihan vähän piti googlettaa, että onko tämä edes oikea kauppa ja varoilta vielä luottokortilla maksoi, jos sattuisi tulemaan omituisuuksia. Niin sieltä löytyi ja nämä tuli sitten tuolta Rengasduo, sen niminen tukkuri Suomessa, niin sieltä lähettivät. Ja ei ollut kallit, alle 120 jäi kappale ja ilmaisella rahilla. Hyvä. Jos on vaikka joku sanoa, saako tämmöisen kumin vanttelen niin kuin kotikonsteen ilman mitään koneita. Ei ole nimittäin itsellä kokemusta, että onko se miten helppo homma. Nämähän ei tarvitse sisuskummia välttämättä, niin saako ne sitten pamahtamaan sitä vannetta vasten tuollaisella pikkukompurilla vai onko se tuhon tuomittu ajatus. Pitää ne sitä vielä nuo vantteen keskiöt sorvata vähän isommaksi ja maalata mustaksi ne vantteet. Niin ei ole vielä ihan ajankohtainen, mutta sinne päin. No niin, nyt on taas uusi satsi valmisteltu maallosta varten ja pieniä muutoksia tähän maallosta toimenpiteisiin. Ensinnäkin nyt ei tarvinnut pöyttää tuonne sisälle viiä. Mä jätän sen nyt tänne ulkopuolelle, niin saa tässä sotkea maalit ja putsata vehkeet eikä pyöri tuolla sisällä. Täällä nyt isoin kappale on tuo työkiinnike. Se on tuossa moottorinosturissa. Ja sitten näitä pienempiä tänne tuohon laitoon. Nämä on sen verran painavia, niin tuossa lisää rauvan. Se tuolla on niinku tuon tolopan varassa ja sitten keskellä ja sitten teltan varassa. Ja sitten näitä pienempiä vähän tänne ympäriinsä. Ja tappien päätkin ajattelin maalata, niin tässä on tuosta sentin paksu pahvi, niin siihen porasin reijät, niin saa tempasta tuosta tapitkin muustaksi. Joo, osat on putsattu nyt ja lämmitinkin on ollut päällä nyt jo aamusta asti, että alkaa olla semmonen 13 astetta ainakin ja koko ajan lämpö noussee. Tällä viikolla on ollut kovemmat pakkaset, niin tää sisälämpötila laski tuonne alle 5, niin piti jo vähän reilummin lämmitellä nyt tätä maallosta varmaan. Joo, katsotaan, ollaanko opittu viime maalauksesta mitään. Katsotaan seuraavaksi sitten, miltä nämä näyttää jo maalattu. Ja maalata ajattelin taas tällä Piltemän 20 ruiskulla, että tällä mennään. No niin, käy vähän kurkkaamassa, mimmosta tuli. Mustaa tuli. Joo, kyllä tässä nyt jo, täällä tuli niin repeilöpinta, katsotaan tuosta. Ihan riittävän hyvä itselle tähän, että tarpeeksi peitto, niin se on tärkeintä. Joo, nyt on tyytyväinen. Se alussa tuli tosi hyvin sitä maallia. Maallia oli ihan niin kuin ilo jo maalata, mutta sitten siinä joku ääni kuului sitä ruiskusta ja sitten se niin kuin maalintulo heikkeni tuu huomattavan paljon. Ajattelin siinä vaiheessa, että se
meni niin kuin tukkoon jostakin. Ja en sitten päätin maalata loppu sille, että ruiskuvan lähemmäs ja vähän sädin maaliin isommalle ja sillä vedin loppu, että hidastu, mutta sai tehty. Mutta sitten selvisi siitä, tuosta ruiskusta lähti, siinä on semmoinen tuolla liipasimen alla semmoinen toppari ruuvi, niin se oli pyörinyt irti ja lähtenyt niin kuin pois, niin se liipasi ilmeisesti mennyt tarpeeksi syvälle. Syvälle, niin se sitten niin kuin ei antanut maaliin sen enempää. Näin oletan, että se oli se ongelma nyt siinä. Tiettäpä ensi kerralla ruvata sen takaisin sitten, jos se kesken kaiken tekee sen. Joo, nyt on ihan tyytyväinen kyllä muuten, että kertavedolla sai nyt kumminkin peitettynä silleen niin kuin ja ihan kunnolla märäksi. Nyt on kaikki osat maalattuna tuohon kuormaajan. Tähän pitää vielä toisen päähän sorvata tämä samanlainen teräsholkki kuin täällä. Se on niin kuin vielä tehtävä ja sitten näihin laitettava nuo nivellaakerit. Näin tulee niin kuin kaksi nivellaakeria per rauta. Ja ne tuossa ostin jo aikaisemmin. Nämä oli kohtuu edukkaat. Varmaan joku 5 € kappale. Ja unohtui siinä vaiheessa, että tänne menee yksi vielä tänne sylinteriin. Niin kävi sitten paikallisesta liikkeestä tänne hakemassa saksalaisen. Niin siinä oli hinta semmoinen 7 kertaa kovempi kuin noissa. Että olisi varmaan välttänyt vähän edukkaampikin, mutta toisaalta kun miettii, että tähän tulee niin esimerkiksi nuo 2 nivellaakeria, niin se sama voima välittyy tässä tämän 1 laakerin kautta pelkästään, niin se oli se entinenkin niin aivan murskana. Ulkokoolikin oli siis aivan paskana tästä, että ei sinällään haittaa, että tähän tulee nyt vähän laadukkaampi laakeri. Nyt on uusi sisäholokki sarvattu. On reijät rasvalle ja sitten tuolla sisällä vielä kanssa uraa keskellä, että se levittyisi tuonne. Tappi menee aika mukavasti sinne. Aika hyvä välys. Tuonnekin on niin kuin menoillaan, että voi olla, että se lyömällä laitetta niin männö, mutta siinä on aikamoiset urat täällä. Aikamoiset urat täällä, kun otin prässillä sen vanhan hevokin pois, niin se toivottavasti nyt männöi ja pyssyi sillä aika hyvin. Joo, sinnehän se meni. Vasaralla avusti tuosta vähän, niin sanoisinko, että aika napakka on. Ja tappi on helvetin hyvä. Kyllä, loistavaa. Nyt ne osat valmiina kasausta varten. Sitten pääsikin jo vastamallattu ossa laittamaan paikalle, mikä on aina mukava hetki projektissa. Ensin laitan nuo aisujen runkosovitteet paikalle. Ne jaksaa onneksi nostaa ihan käsipelissä tuonne. Että 4 pulttia tietyssä järjestyksessä, että sattuu reijät kohdalle ja takana on se yksi iso kartio kiinnike sitten. Seuraavaksi tulin aisoja tähän tuomaan ja huomasin siinä vaiheessa, että mulla roikkuu vierinpäin tuo aisa tuossa nosturissa. Niin piti keksiä sitten ratkaisu, millä sen saisi käännettyä tuossa mahdollisimman helposti vielä ilman naarmuttamista. Mutta sekin onnistui aika hyvin näillä työkaluilla apuna sitten, että sain sen suoraan tuohon nosturin päälle oikastua. Ja nosti se sitten vähän niin kuin yli mitä tarvisi ja ajoin konnen sitten siihen alle ja sitten laskin aisat hallitusti siihen ja pääsi tappeja laittamaan. Tappien väliin tuli simmit joka paikkaan ja nämä tapit on silleen vähän jäännät, että siinä on pultti, mikä niin kuin estää sen pyörimisen tuolla toisella puolella.
Mutta toiselle puolelle sitten vielä tuommoinen lisämutteri, että se ei levi tuo pakka. Sitten olikin aika laittaa tämä työ kiinnikin näihin aissoihin. Moottorinosturilla toin taas tuohon lähemmäs sen ensi roikoksiin ja sitten tapit paikalleen pienellä suostuttelulla. Piti vähän hakkettaa sitä asentoa ja sitten on lukkopultit tuolla toisella puolella, että se ei pyöri se tappi, vaan se pyöri sitä laakerista. Tuo on kätevä tuo moottorinosturi näitä eri asentoon liikutella ja samalla laitteella toi myös tuon nostosylinterin tuohon. Siinä oli vähän tuo tappi menossa olla tiukka, sitä piti vähän isompaa lekkaa ja käydä, että se saksalainen laakeri on sen verran tiukka. Ja sitten näitä vipuvarsia kasasin tähän pikkuhiljaa ja osa meni helpommin ja osa vaati vähän vasara-avustusta. Siinä on pientä semmoista, ne on vähän vääntynyt nuo raavat, niin ne ei ihan täydellisesti meinannut istua. Se vähän niin kuin puolti koko ajan toiseen suuntaan. Jonka huomasi sitten tässä vaiheessa, kun yritti tuon viimeisen palan laittaa paikalle, niin sitä joutui työntämään tältä vasemmalta puolelta, että se niin kuin meni edes tuohon hahlojen väliin. Se koko ajan niin kuin yritti vääntää itsensä tuonne suuntaan. Ja haettaa vähän kulmaa, että saadaan pultireijät sopimaan. Ja tässäkin joutuu koko ajan vähän niin kuin vääntämään tuota sylinteriä, että se tosiaan tippuu tuohon kahden raavan väliin. Sama sitten tappiin lyvässä, niin se ei meinannut mennä. Se otti niin kuin vähän siihen toiseen rauttaan kiinni, ettei ollut reijän keskellä. Mutta sitten kun avusti tuosta sylinterin reunasta vähän oikas sitä ja löi, niin sinne se tappikin nuplahti sitten paikalleen. No niin, siinä on siinä on nyt kuorma ja kasattu aika pitkälle on työkalukiinnike ja kippisylinterit ja nuo reaktiotangot ja nuo vipuvarret ja kaikki laitettu paikalleen tuohon. Vielä vähän puuttuu muttereiden tiukkasta sun muuta. Että täällä nyt on nämä jotkut raavat aika paljon vääntynyt ilmeisesti. Se nyt yrittää kammeta tätä koko ajan vähän niin kuin toiseen suuntaan. Mutta nyt se sai kyllä sen niin kuin tuonne laitettuun. Et saa nähdä nyt miten kunhan saa hydrauliikat tuonne vedetty ja testaamaan äärilaista toiseen, että miten hyvin se toimii. Joo, nyt on ihan hyvä tämmönen etappi on uutta maalattua ossaa saanut kasata jo niin kuin viimeisille, että tämä on ihan mukava. Tässä sinällään niin kuin olisi voinut tehdä myös niin kuin uusista osista näitä, mutta kun ajattelin, että voisi nyt ensin niin kuin näillä testata tämän kaikki niin kuin liikkeet ja vähän, että miten se toimii. Että riittääkö esimerkiksi kippi tietyssä asennossa tai muuta, että jos nämä sitten tekee, niin voisi tehdä suoraan niin kuin jo paremmalla geometrialla tuon. Niin se nyt oli kohtuu helppo nämä vaan laittaa käyttöön. Että jos joutuu nyt jotakin sitten niin kuin muokkaamaan, niin on vähän kokemusta jo, että miten niin kuin nämä toimii. Esimerkiksi Villessähän on, siinähän on tämä samantyylinen, siinä on vaan niin kuin molemmin puoli oma. Niin siinä on tässä raavassa pikkuinen mutka, mikä niin kuin parantaa sitä kippasta just sillä yläkulmassa. Niistä voi vähän katsoa kuvista malli, jos tarvetta on. Mutta joo, tää alkaa olla tää video varmaan ihan täynnä tavaraa taas. Tässä on ihan hyvä semmonen välivaihe nyt lopettaa. Seuraavalla videolla varmaan rupeen tekemään hydrauliikkaa tähän kuormaajaan. Kokeillaan laittaa se kuormaajan venttiililohko ja joystikki tuohon koneeseen ja tehdä uudet letkut sitten tänne asti ja tuolle nostosylinterille, niin pääsee sitä joystickia niin kuin testaamaan ja kuormaajakin vähän niin kuin testaamaan liikkeet, että ne kaikki toimii sitten toivotunlaisesti. Mutta se on sitten seuraavan videon aihe, että katsotaan milloin se tulee ulos. Tässä nyt on varmaan
Tässä ei varmaan kyllä ensi viikolle kerkki, että nyt on keskiviikko ja jos me tämän videon nyt saan perjantaina ulos, niin tässä ei hirveästi jää aikaa rakentaa, kun tuossa on vielä viikonloppuina muuta mennoa. Niin. Mutta tulee sitten, kun homma eteen, että tehdään tätä semmoisen tahtiin, kun kykenee. Mut hyvä, kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin laita peukku. Jes, katsellaan taas. Moro!